Ai hitto. Tervepä terve. Terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Tallessa on. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oma paskaani. Ja sinähän näille ripustelee, etkä liimaile mun konttorissa yhtään mitään. No. No voi. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaalaskaa. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta pöksyä. Anteeksi. Anteeksi! Tässä. Missä? Tässä siitä lukee. No. No tämmöisissä miesten lehdissä nyt lukee kaikenlaista seksuaaliskaa. Mulla ei ole mitään homomiestä. Kuulinko mä väärin? Väität sä mun miesystävä valehtelijaksi? Sun miesystäväsi. Mahtaako sulle nimi supermies olla tuttu? Kyllähän mä kaksi toisissaan roikkuvaa miestä muista. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Tanja Jääskeläinen. Koitais nyt käydä alle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas nainen, eikä mikään avuton mies. If I die before I wake, at least